No joo. Tuuttako taas mun völjyhyn? Olis tosi mahtava juttu, jos tuuttani. Tuollaisen natikan kyyttihin. Pidä hetken ovi auki, että päästä tuloon. Joo, tulkaa vain. Vielä mahtuu. Joko on kaikki kyytillä? Selvä. Sitten mennään. On tosi mahtavaa tuutta taas. Ei tästä muuten mitään tuu. Ei tästä tulisi tanttua. Muuten. Mennään hiljokseen vain. Jottei oikein lujaa puita pidä ja ei pitäisi kyllä pudota, mä oon aika hyvin ne tuo reunat siinä laittanut. Onneksi vähän lauhtuu nyt tuo ilma. On ollut erikoisen kylmää tämä tammikuu ja sitten tämä helmikuu on varmaan taas melkein yhtä kylmää. On se, kuulkaa, kun onko siihen nyt pari viikkoa, niin on maaliskuu. Tämä on vaan mahdotonta tämä ajankulu, kun menee niin nopea nämä kuukaudet. Mistä kukaan se johtuu? Vai onko sitten Jumala jo lyhentänyt päiviä? Ei tätä nykymenua kestä vanha Erkkikään. Niin kuin Raamatussa sanotaan, että Jumala lyhentää päiviä lopun aikoina. En tiedä. Mistähän nyt juteltaas? Mitähän mä teille kertoilisin? Tottahan sitä olisi kaiken muusta. Kuinkahan nyt käyrähän? Ja tuloo traktori vastaan. Ei kai se pahaa tykkää, vaikka sekin tuloo videolle. Takalasi kyllä pitää vähän pörinnää. Nyt pitäisi paulata vähän paremmin tuohon. Se nyt aukesi kokonaan, mutta ei tämä haittaa natikka. Tämä on niin lämmin koppi, jotta liikakin lämmin ja tiivis. Niin tässä
edellisyönä tai aamullakin oli vielä 32 astetta. Olisiko se ollut yöllä sitten vielä vähän kylmempää? Vähän turhan kylmää kyllä sellaiset kelit. Täällä on tie jääs. Jäätiköllä. Vähän meinaa aurinko paistaa pilvien välistä. Mun piti sanoakin jostakin, mutta kun ei nyt sitten tuu mieleen, että mistä mun piti jotakin sanoa. Ei kai sen mitään tärkeää ollut. Tuntemattomatkin nostaa kättä. Sehän on hyvä. Pian käänny tähän. Kauanko te viittitä olla kyytillä? Mutta olkaa nyt hetken aikaan. Yhden kerran on tosiaan lingonnut tien ja sitten Markin. Saa nähdä tulooko vielä lunta sen verran, että tahtoo lingota lisää. Ei siinä mitään, se on mukavaa hommaa sekin jo. Hyväkin kun ei nyt paista tuo aurinko. Kun justiin mennään sinne suuntaan, niin se häikii niin lujaa kamerahan, jotta ei siitä tulisi mitään. Näkyy noita tuulimyllyjä. Pitäisikö oikein jolloinkin keväällä viimeistään niin
laskea, että kuinka paljon myllyjä, tuulimyllyjä näkyy sieltä mun tuon näkötornista. Rotko Tover. Kyllä se ei varmaan 150 kyllä ole kaukana. Ja tuolla autokin perään, mutta mä käännyn tuosta nyt aivan justikin. Nyt käännetään vasemmalle kintahalle. Tästä ei mikään mahdoton matkakaan enää oo. Nyt on vähän kyllä jutut vähis. Se on vähän tällainen yksinpuhelu on tällaista. No joo, kyllä heinät on myyty. Kyllä niillä vain kysyntää on noilla pikkupaalilla. Ja ensi kesänä tehdään lisää. Kauimman ne haki Porista. Varmaan sellainen äkkiä 150 kilometriä sivu. Se kysyy tässä toissapäivänä, oliko se eilen, kysyy, jotta hakisi vielä lisääkin, mutta sanoo, jotta ne on niinku myyty jo, jotta ei oo enää. Sen olisi pitänyt silloin, kun se haki, niin ja sitten pian haki toisenkin kerran, kun kumminkin menekkiä on ja hyvää heinää, niin se on lämminverinen sillä on. Niin. Siinä olisi pitänyt silloin olla ajois asialla, niin olisi saanut, mutta kun niitä muukin tarttoo. Kiinnostaako tällainen nyt ketään, tää kyytiläolo? Tai ei sitä tiedä. Kyllä näitä on aika kivasti katsottu on. Ja hyviä kommentteja tullut. Ja kiitoksia kaikille kattojille ja kommentoijille, peukuttajille ja tilaajille ja kaikille.
hypännyt kyytiltä poiskin. Turhan pitkäkin tästä tuloa, mutta mä tästä pikkuhiljaa lopettelen, ei tästä pitkä matkana on. Ei tää lunta paljon oo. Sänkikin on aivan ollut ja näkyvissä. Routa on varmaan aika syvätten nyt. Pitäisikin koittaa panna tässä kessua vähän käyntiin. Tuli mieleen, kun nyt vähän niinku tuo lauhtuu tämä ilma, niin hörähyttää kessu käyntiin. Pitäisikö siitäkin tehdä sitten jotakin videon tynkää? Pitäisikö mun lopetella nyt tähän? Tästä ei ole pitkä matka enää. Ja pidetään tähän männyn alle. Ei mitään, kiitoksia jos olitte kyytillä tähänkin asti, niin, ja vaikka puoleenkin väliin. Niin. Kiitoksia kaikille. Palataan taas. Se on moro.